pääsi siitä kamalasta räpistä eroon. Mut mitenköhän YouTubeen on tullut? Ja vedetään sillä tavalla, että käyn salilla! Nationalis puntteja! Hyi. Sillä on 10 miljoonaa tykkäystä. Katsotaan kommentteja. Se on laittanut tänne huono laulu. Ja kaikki muut tykkää tästä. Mä menen etsimään sen. Luuletkin löytäväs mut. Mä heitän sitä päin kiveä. Miten mä sit vielä tekin? Joo, tietysti. Mitä on tapahtunut? Mitä mä kuulen? Ja vedetään sillä tavalla! Mä oon lavalla. Ja vedetään sillä tavalla. Se on kopioinut. Ja vedetään sillä tavalla. Ja. Kuules jäpä, toi on mun biisi! No tuu sekin laulaa! Mä oon lavalla! Ja vedetään sillä tavalla! Et käyn salilla! Nationalis puntteja! Kiitos Antti Omena! Kiitos Luksen! Fuck that little mouse, cause I'm an